Tämä tutoriaali tutustuttaa tutkimusdatan säilytyspalvelu IIDAn keskeisimpiin toiminnallisuuksiin. IIDA on opetus- ja kulttuuriministeriön järjestämä turvallinen ja jatkuva FEDATA-kokonaisuuteen kuuluva palvelu. IIDA on tarkoitettu tutkimusaineistoihin liittyvän datan säilytykseen ja julkaisemiseen. IIDAan tallennettu data voidaan kuvailla, julkaista ja avata muiden ladattavaksi muilla FEDATA-kokonaisuuteen kuuluvilla palveluilla. Lisätietoa löydät osoitteesta fdata.fi. IIDAn käyttöliittymät ovat uudistuneet ja IIDAa voi käyttää selän käyttöliittymän lisäksi komentorivityökaluin, joita ei käsitellä tässä tutoriaalissa. Uusi selän käyttöliittymä on helppokäyttöinen ja sisältää ohjeita palvelun käyttöön. Palvelun verkkosivuilta löytyy myös kattava palvelun käyttöopas. IIDAn käyttäjä kuuluu aina johonkin IIDA-projektiin. Projektilla on vastuuhenkilö, joka vastaa jäsenten projektiin liittämisestä ja poistamisesta. Projektin aineistoista ja niiden käytöstä on tärkeää sopia jo projektia perustettaessa. Kaikilla projektin jäsenillä on yhtäläiset tekniset oikeudet lisätä, poistaa ja tehdä toimenpiteitä kaikille sille projektin datalle, joka on tallennettu projektin IIDA-tilaan. Samassa IIDAa käyttäessä projektissa voi olla jäseniä useista eri korkeakouluista tai tutkimusorganisaatioista. Palvelu soveltuu käytettäväksi myös silloin, kun dataa vielä aktiivisesti kerätään ja sitä mahdollisesti halutaan vielä järjestellä tai ylikirjoittaa palvelussa. Palvelun tärkein toiminto on kuitenkin jäädytetyksi merkityn datan säilyttäminen muuttumattomassa tilassa ja mahdollisuus julkaista data. Huomaa, että et voi muokata IIDAssa olevien tiedostojen sisältöä niiden ollessa palvelun sisällä. Palvelu ei siis sovellu tiedostojen aktiiviseen käsittelyyn, vaan niiden säilytykseen. IIDA ei myöskään sovellu salassa pidettävän datan säilytykseen. IIDAan ei tule tallentaa esimerkiksi yleisen tietosuoja-asetuksen 9. artiklassa lueteltuja erityisiä henkilötietoryhmiä. Huomaa myös, että tutkimusaineistojen pitkäaikaissäilytys FDATA-PASS on erillinen palvelu, vaikka IIDAlla on monia samoja ominaisuuksia. IIDA tarjoaa bittitason säilytystä. Pitkäaikaissäilytys taas tähtää datan säilyttämiseen periaatteessa ikuisesti ja voi tehdä myös teknologisia muutoksia, jotta datan ymmärrettävyys säilyy. Videon toinen osa tutustuttaa IIDAn käyttöön.